Kiitos, Vihti. Ihanaa, että ootte edelleen täällä. Olitteko se kaikki katsomassa ekakin settiä vai tuliko uusia? Joku uusikin tuli paikalle. Ihanaa. Jatketaan tätä, terve. Jatketaan tätä X-Factor-matkaa, eli tuo Let It Go. No se on mulle muutenkin hirveän tärkeä biisi, kun mä oon siinä suomenkielisessä leffaversiossa sain antaa ääneni prinsessa Annalle, ja se oli mun semmonen lapsuudesta asti ollut mun unelma, että joskus mä olisin oikein Disney-prinsessa, ja siihen leffaan kun pääsin. Tosin mä en laula sitä Let It Go-biisiä siinä leffassa, mutta kuitenkin tämä on niin hieno biisi, ja tällä aloitin mun koko X-Factorin live-lähetykset. Ja tää seuraava kappale onkin, mihin mä oikeastaan niin lopetin mun X-Factor live-lähetykset. Vähän tällaista mystistä tunnelmaa. Welcome to your life. There's no turning back. Even when we sleep, we will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to rule the world. There's a room where the lights won't find you. Holding hands when the walls come tumbling down. When they do, I'll be right behind you. So that we almost made it. So sad they have to fade it. Everybody wants to rule the world. It's my own design. It's my own remorse. Help me to decide. Help me make the most of freedom and of pleasure. Nothing ever lasts forever. Everybody wants to rule the world. Dying out to never need it. One headline orbit. Everybody wants to rule the. Everybody wants to rule the. Everybody wants to rule the Oi että, mulle tuli niin jotenkin nostalginen fiilis. Mä en ole nimittäin laulanut tuota äskeistä kappaletta vielä yhtään kertaan sen finaalin jälkeen. Mulla oli jo muutamia keikkoja, mutta tuota biisiä ollut kertakaan. Mua jännitti nyt äsken laulaa sitä, koska se finaali oli oikeasti niin jännittävä hetki. Ja mä en tiedä huomasitteko te, mutta sen esityksessä mulla oli sellainen, mä kävelin sellaiselle vähän niin kuin korokkeelle. Ja sit siinä oli sellainen hissi. Se ei oikein näkynyt telkkarissa niin hyvin, mutta se hissi nousi, kun mä lauloin nyt korkeita ääniä. Se nousi niin korkealle, että mun jalat tutisi ja mut oli köytetty kiinni sellaiseen vähän niinku tämmöiseen tukipaaluun näin, ja sit mä lauloin sieltä ylhäältä, ja mä ajattelin, apua, mä uskalla pitää silmiä auki, kun näki miten korkealla oli. Mä nytkin niinku edelleen kropassa, tiedättekö, se tuntuu, että nyt mä nousen. Mutta onneksi mä en noussut, vaikka mä olin kyllä nyt vähän ylhäällä tästä, kun teitä kattelin, mutta selvittiin tuostakin jännittävästä biisistä. Tää seuraava on yksi aika monenkin itse asiassa lemppari mun X-Factor-biiseistä. Mä tarvin tähän teidän apua. Silloin kun mä näytän näin, niin mä haluan, että te huutaa sitten niin paljon kuin teistä lähtee. Testataan. Yes! Vielä yhden kerran. Yltäko? Niin, olkaa valmiina, sitten mä teen näin. Sitten lähtee. Okei, mennään suorastaan taika satu maailmaan.
kuulkaas. Sellainen laulu, mikä on myöskin, mä oon kuullut, aikamoinen lemppari. Tähän kuulkaas oli aikamoinen tarina. Tää oli semmonen tarina, että tää kappale, mun piti alun perin esittää tää diskoversiona. Mulla oli tarkoitus vetää tästä semmonen tanssiversio. Ja mulla oli koko ajan semmonen fiilis, että ei tää toimi. Mä haluan, että on kaunis balladi, tunteellinen sellainen. Ja silti ne vaan, ei, disco. Sitten mulla oli perjantai-iltana treenit siellä lavalla ja sitten kun Sharon Osbourne tuli kattoo sitä mun treeniä, niin se oli tälleen, Saara, ethän sä voi tuommoista diskoversiota siitä esittää. Mä että en niin, Sharon, mä oon yrittänyt sanoa. Ja sit se oli silleen, no niin, nyt kuunnelkaapas mitä Saara haluaa, tehkää sit semmonen versio kuin Saara haluaa. Ja mä olen ikuisesti kiitollinen Sharonille siitä, että hän oli siinä mun takana ja samaa mieltä kuin minä. Ja sitten yhdessä yössä loihdittiin tämä ihana esitys siitä. Winner Takes It All. The loser standing strong beside the victory. That's our destiny. But tell me, does she kiss like I used to kiss you? And does it feel the same when she calls your name? Somewhere deep inside, you must know I miss you. But what can I say? The rules must be obeyed. The judges will decide. The likes of me abide, spectators of the show. Ihanat ihmiset, vielä pari kappaletta jäljellä ja mä ajattelin, että eiköhän tähän loppuun pistetään vähän niinku sille bileitä pystyyn. Kyllä, joten menemme nyt live-viikolle numero 2. When I was a little girl, I had a red doll, only doll I'd ever owned. Now I love you just the way I love that red doll, but only now my love is wrong, and it got strong.
upeat tanssijat täällä minulla. Ja tämä viimeinen kappale on mulle erittäin tärkeä. Tää on mun oma kappale. Ei X-Factorista nähty, mutta ei se haittaa. Tämä kappale kertoo siitä, miten me voitaisiin hyväksyä toisemme rakkaudella ilman muureja, ilman aseita, ilman suojaa. Ihan vaan niin sydämestä sydämeen, koska me ollaan kaikki ihmisiä ja hei. Ja silleen kuitenkin samanlaisia, vaikka kaikki ollaankin tosi uniikkeja. Joten silleen pelotta kohdataan toisemme. Pelotta kohdattaisiin myös kaikki sellaiset ihanat haasteet elämässä ja uskallettaisiin olla rohkeita ja tavoitella omia unelmia. Ja sitten aina jos jännittää, niin voi olla silleen, okei, no fear Saara, no fear, nyt vaan menet ja teet sen. Se on toiminut mulle jo tässä yli vuoden ajan tämä no fear asenne, joten lauletaan siitä. Tämä on no fear. Kiitos kaikille kun tulitte. Oli ihana katsella teidän kaikkien kasvoja täältä ylhäältä. Ihana. Kiitos. Nyt kaikki valotikut ilmaan ja tanssitaan.